Lauri Mikkola ja me ollaan Helsingissä Puhdistamossa ja täällä on aika, mä en halus olla täällä yksin yöllä, mutta onneksi mulla on, mulla on täällä kavereita mukana ja täällä on aika hyvä fiivis kaikuu ja meillä on kynttilöitä ja me vedetään going down seuraavaksi. Ei muuta kuin valot pois jätkät! Come and save me, I'm going.